Moi rakas. Mä oon just nyt lähdössä. Sori kun mulla kesti niin kauan, mut mä lupaan, että mä hyvitän tän sulle sitten kyllä illalla. Mut hei, mä lähden nyt tuleen, niin nähdään ihan kohta. Hei, anteeksi kun mä tälleen häiritsen, mutta sä unohdit nää sun monisteet tonne auditorioon. Mä ajattelin, että mä tuon ne sulle. Kiitos, ei ois kyllä tarvinnut. Mielellänihän mä. Ja kyllä mäkin oon ollut yliopistossa. Kyllä mä muistan millaista se oli. Kaikki ne paineet. Se on selviytymistä. Onhan se. Mutta sä oot selvinnyt tänne asti. No, onhan siinä vaivansa, mutta kyllä se on loppujen lopuksi arvostanut. Tosi hienoa, että sä ajattelet noin. Mut mä vähän kurkkasin noita sun monisteita ja mä huomasin, että sulla oli jossain matikan tehtävissä aika paljon virheitä. Mä ajattelin, että ehkä mä voisin auttaa sua niissä. Mä oon itse asiassa itse ollut aika hyvä juurikin algebrassa. Siis nyt vai? Niin. Mulla olisi nyt aikaa. Työt loppu ja ei mulla nyt mitään. No, itse asiassa mun pitää kyllä nyt lähteä kotiin mun poikaystävä ottaa mua. Hei. Anteeksi. Tää varmaan kuulostaa ihan tosi oudolta. En mä oikeesti mikään psykopaatti. Mutta kyllä sun oikeesti kannattaa tarkistaa noi tehtävät. Et sä halua oppia väärin. No, en mä ihan niin ajatellutkaan kyllä, mutta mä kyllä tarkistan ne sit ite, kun mä menen kotiin. No, mutta se on hei hyvä. No, hyvä. Ja sähän oot selvinnyt tähän asti. Mutta vaan tähän asti. Mä sanon, että koskaan siirtäminen vankilasta Leppäniemen on riski. Mä oon arvioinut sen mielenterveyttä ja mä oon 99% varma, että se uusi rikoksensa. Me napataan se. Mä oon 99,9% varma siitä. Koskelan talo on parin kilometrin päässä päätieltä. Mä käyn tsekkaan se. Yksinkö? Mä pärjään kyllä. Sen pitäisi lähettää koko tiimi. Jos Koskelan talolla mä nappaan sen. Siihen ei koko tiimiä tarvita. Mutta Koskela on vaarallinen. Mä soitan sitten.
Moi. Moi. Mä kuulin, mitä tapahtui. Mä oon pahoillani. Niin. Mä tulin just kotiin. Tietääks sun porukat? No ei toivottavasti. Mä oon nyt yksin kotona ja ne on varmaan lähtenyt johonkin. No, mähän voisin vaikka tulla sinne, jos et siis halua olla yksi. En mä nyt tiiä, Elias. Älä sulje mua pois, Amanda. Mä haluan auttaa sua. No okei. Mä käyn eka suihkus. Joo. Mä oon kohta siinä. Kaikki vihaa mua, Elias. No mä en ainakaan vihaa sua. Mun on pakko kysyä. Ootko sä nähnyt niitä? Mitä? Ai niitä vai? No en oo nähnyt. Mä haluan, että sä tiedät, kuinka kiitollinen mä oon siitä, että sä oot siinä. No totta kai mä oon tässä. Mä en halua jäädä yksin. Ja mä lupaan, että sä et tuu jäämään yksin. Mä käyn nyt kusella. Mitä sulle tapahtui siellä? On ihan vitun perseestä, mutta mä haluaisin jatkaa eteenpäin. Niin mäkin haluan. Mä haluaisin jatkaa sun kanssas. Elias. Mä oikeesti haluan sua niin paljon. Ei me voida. Mitä väliä sillä on, mitä muuta ajattelee? Mä oikeesti rakastan sua. Häh? Miks? Mun porukat saattaa tulla. Mitä sitten? Ei meillä mitään piiloteltavaa. Nyt ei oo hyvä hetki tällaselle. Eli sä heität mut pihalle? En mä tiedä. Haluut sä? Oot sä hullu, en todellakaan. No ei sit. Voit sä nyt lähteä? No, mä oon pahoillani. Niin mä ajattelin, että säkin haluisit. No en halua. Kappa mä sit vittu lähden. Thank you.
Amanda, moi! Moi! Mitä kuuluu? Ja hyvä. Mä tulin just hissan luennolta. Mistä lähtien sä oot käynyt hissan luennolla? Siitä asti, kun Timo on opettanut. Kas tää Timo on? Sun on niin pakko tulla kuuntelemaan joku sen luento. No joo, mut mun pitää mennä tunnille, koska Mirja ei oo niin ymmärtäväinen kuin Timo, jos mä myöhästyn. Okei, okay, no joo, nähdään. No, moi! Amanda! Mulla olisi yksi juttu. Markus on vuokrannut, tai siis sen porukat on vuokrannut jonkun luksusmökin jostain. Ne jotain vitun rikkaita aivokirurgeja tai jotain. Musta olisi kiva, jos sä tulisit mukaan. Joo, ois kiva kyllä. Mä laitan sulle viestiä, mut mä en nyt myöhästy. Okei, okay. Juu, no niin, moi. No, moi. Rami on kuskina. Se on taas puolen tunnin päästä. Ota sit vaan. On muuten kiva kämppä. Kiitti. Mä asuin vähän aikaa kampuksella, mutta se ei ollut yhtään mun juttu. Kämppis kävi vitusti hermoille, niin sit mä vaan häippäsin. Onneksi mulla ei ole kämppistä. Tällaisessa kämpässä on kyllä aika kova vuokra yksin maksettavaksi. Mut sä voisit muuttaa tähän mun kanssa. Ai oikeesti? Joo joo. En mä kiitti. Eikö yliopistoon tulla vaan siksi, että voidaan ryypätä ja kokeilla kaikkea uutta? Kokeilisit nyt. Ennätään meidän nuoruuden parhaimpia vuosia. En mä siltä halua. Tiedätkö, kuinka paljon mun piti suostutella Markusta, että se kutsuis mun bileisiin? Kokeile nyt, Amanda, please, mun takia. Okei, okei. Meistä tulis kuule vitu hyvät kämpikset. Onko siellä ketään?
No tuu. Tän takia mä juot ja polttele. Älä nyt mitään. Väitäksä, ettei sulla ollut hauskaa tuolla? No oli kai, jos ei sitä lasketa, että mä oksentelin tuolla vessassa. Sulla oli ihan vitu hauskaa, Amanda. Mä haluun palata asunnolle. Mulla on ihan kamala olo. Mitä, et sä voi vielä lähteä? Mä haluun vaan kuumaan suihkuun ja nukkumaan. Mua oksettaa ja väsyttää niin paljon. Älä nyt tommonen. Mä oon just tämmönen. Vittu sitten. En mä edes tunne täältä ketään. Just siksi oot täällä. Tutustusit. Tiedätkö kuinka moni jätkä tuolla haluis sut? Miro, sä voit jäädä, mut mä lähden. Älä mene, älä jätä mua tänne. Amanda, please. Älä mene. Mikä sulla on? Mä ihan aina yksin. Mitä? Ensin on ihan vitun kivaa ja sit kaikki vaan lähtee. Säkin vaan jätät mut tänne. Eikö Jasmin oo tuo vielä? On se, mut se on kuin jätkän kanssa, en mä siihen väliin halu mennä. No tuli sit munkaan asunnolle. Eikö me voitais vielä hetkeksi jäädä tänne? Amanda, please. Okei. kiitos Amanda. Tunneks sä Eliaksen? Eliaks. No jotenkin. Mistä sä tunnet se? No, mä en joskus kävin siellä Burger Kingissä, missä olit töissä. Ja nyt te sitten soittelette. No mitä väliä? Ei meillä ei oo mitään. Ja tekin ootte sitä paitsi pelkkiä kavereita. Niin. Amanda, hei. Mennään nyt takas tonne. Hei, ota tää. Et sä enää mitään menetä. Kriminaalipsykologi Jukka Jokinen poliisista. Avaa ovia, Amanda. Mä tiedän, sä oot siellä. Mistä mä tiedän, että sä oot oikeesti poliisista? Avaa ovi, niin mä otan virkamerkin. Ilta, Amanda. Onks krapula? Mitä eilen oikein tapahtui? Se oli aika selko asia. Eikö sä muista? Mä en muista kyllä mitään. Onks sun buranaa? Mun pää räjähtää. Joo, oota mä hae. Eikö sä oikeesti muista mitään? Mä muistan, että mä oksesin vessassa ja sit sä tarvitsit mulle jotain pilleriä ja sitten... Sitten mitä? En mä muista. Sä olit edelleen sen verran pahassa kunnossa, että mä ajattelin suoda sut tänne. No kiitti. Sun tarvii mua kiitellä. Mä en juo enää ikinä. Enkä varsinkaan ota suuta enää mitään. Mut se oli hauskaa, et sä oot tärkeintä. On kai. Haluutsä kahvia?
En mä kiitti. Mulla on huomenna tenttikin, pitää mennä asunnolle. No mut, ota iisisti. Kyllä sit selviä. Mitä on tapahtunut? Joku hullu oli täällä ja sillä oli veitsi ja se... Koskela. Kuka? Pentti Koskela. Se oli talonmies siinä yliopistossa, missä sä käyt nyt. Se tappoi siellä 4 opiskelijaa ennen kuin se jäi kiinni 3 vuotta sitten. Koskela on istunut tuomiotaan Tukussa. Tai heinäkuussa hänen tekemänsä mulkat otettiin uusina käsittelyyn. Sitten uuden oikeuden käynnin. Siellä se todettiin syyntakettomaksi. Ja se siirrettiin psykiatriselle hoitoon. Ja se katosi sieltä eilen. Mä en ymmärrä. Oliko se täällä? Näyttikö se tältä? En mä tiedä, oli niin pimeätä. Mä en nähnyt sen kasvoja ja en mä tiedä oikein. Sauttiko se sua? Ei, mä kaaduin ja mä löin mun pääni. Sulla voi olla aivotäkärys, sun pitää saa sairaalaa. Miten sä edes tiesit tulla tänne, kun mä en edes ehtinyt soittaa hätäkeskukseen? Mä tiesin tulla, koska mä löysin nää Koskelan huoneesta. Kaikesta, Amanda. Miten sillä hullulla oli noi? Mä en voisi osaa vastata. Se on jotenkin saunoi käsiinsä. Kun mä näin ne kuvat ja sain selviä, että sä katsoit samaa yliopistoa, missä Koskela tappoi ne opiskelijat, niin pelkästään olisit seuraava. Entä jos on yhä täällä? Koskela on varmasti jo kaukana. Sen takia meidän pitää saada se saman tien kiinni. Mitä mä nyt teen? Me lähdetään nyt asemalle. Mä en tiedä kauan siellä kestää, joten kannattaa ottaa tavaroita mukaan. Mä otan sua autossa. Mitä me täällä tehdään? Eikö meidän pitäisi olla kuulusteluhuoneessa? Minkä takia meidän pitää tehdä täällä kuulusteluhuoneessa? Ei Amandolle epäilty. Ei kaikki ole epäilty niin kauan kuin toisen muodostelua. Amandan kotiin murtauduttiin. Heidän henkeen uhattiin heidän tähden. Jukka, me pärjäämme kyllä Amandan kanssa, jos meistä vaan käytävän odottamaan. Mutta Amandasta olisi varmaan mukavampaa, jos mä olisin täällä. Eikö niin, Amanda? No joo. No, sama se. Eikä mua nyt niinku epäillä mistään. Ei, ei suinkaan. Mutta mulla on ollut muutama keissi, missä rikoksen uhrin olit itse tekijä. En mä todellakaan halua semmoista paskamyrskää tänne enää uudestaan. Mutta me molemmat tiedetään, jos semmoinen keissi. Jukka, anna minun tehdä työni. Amanda, mä kysyn sinulta muutaman kysymyksen, sopihan se. Se mies seisoi mun huoneen ovella. Mä pelästyin ja lähdin juokseen. Sitten mä kaaduin, mä löin mun pääni. Sitten kun mä heräsin, niin se vaan oli poissa. Oletteko teissä on yhteyttä mun vanhempiin? Ei olla vielä. Mä pahoillani. Se mies on ihan varmasti tehnyt niille jotain. He eivät siis tienneet, että sut heitettiin ulos yliopistosta. Ehkä ovat matkoilla. Se mies on ihan varmasti tehnyt niille jotain. En ymmärrä johtopäätöksiä. Ei voi tietää sitä. Miten se sai mun kuvat? Mutta ne kuvathan on netissä. Ihan kuka tahansa voi ne sieltä ladata. Paskapuoli tässä on se, että Koskela sanoi ne käsiinsä. Mitä mä oikein teen nyt? Mun tarvii soittaa pari puhelua. Jukka, voit viedä Amanda haukkaan jotain. Tästä tulee pitkä yö. Tai... aamu.
Sä oot kokenut poliisi. Kai sä ymmärtää, että tässä ei ole mitään järkeä. Miten niin? Koska on ihan selvästi asettanut Amandan tähtäimeensä. Jos Koskella olisi ollut mahdollisuus tappaa Amanda ja hän ei tehnyt sitä. Amanda lähtee juokseen, lyö päänsä ja puff. Koskela on poissa. Tässä on jotain paskaa, jos multa kysytään. Me ei tiedetä Koskelan motiivia, mutta siitä mä oon vaikka, että Amanda ei valettee. Jotain outoa tässä on. Me kotiin palataan huomenna asiaa. Moi Amanda. Miten sulle kuuluu? Me ei olla juteltu aikoihin. Ai mitä mulle kuuluu? Se on aika pitkä juttu. Mä mietin, voitaisko käydä vaikka kahvilla joskus? Oliko sulla jotain asiaa, kun kello on kuitenkin 2 yöllä? No ei, eipä oikeastaan. Mä vaan mietin, että tiedätkö missä toi Elias on? Se ei vastaa mun puheluihin eikä viesteihin. Se lähti jo joku aika sitten. Ai se oli siellä? Joo, oli. Okei. Okay. Sun pitää oikeasti Mira lopettaa. Ei Elias halua sua. Ymmärräksä? Miksi sä oot mulle vihanen, Amanda? Sä tiedät kyllä. Mä en levittänyt niitä kuvia. Kuinka monta kertaa mun pitää sanoa se sulle? Niin monta kertaa, että mä uskon. Amanda, mä en levittänyt niitä. Mä en tiedä, mitä sä muistat siitä illasta, mutta mä en ollut siellä. Ja sekö olisit täysin sattumaa, että sä lähit Espanjaan moneksi viikoksi, muutama päivä sen jälkeen, kun ne kuvat vois nettiin? Mä olin varannut sen matkan jo monta kuukautta etukäteen. Ja se, että sä roikut Eliaksessa. Me ollaan vaan kavereita. Mä en tiedä, mikä tätä juttu on, mutta sen täytyy nyt loppua. Sä sanot, että tekin ootte vaan kavereita. Eikö se ookaan totta? Mä en halua enää olla missään yhteydessä suhun. Ja mä en myöskään halua, että sä oot yhteydessä Eliaksen kanssa. Vittu. Silloin kun ne sun kuvat levis nettiin, niin kuka oli ainoa ihminen, joka oli sun tukena? Mä en koskaan jättänyt sua yksin. En ikinä. Mut sit sä aloit syyllistää mua. Se tuntui tosi pahalta ja se tuntuu vieläkin. Sä oot mun paras ystävä, Amanda. Moikka, Mira. Mun on pakko kysyä. Miksi sä tehnyt rikosilmoitusta, kun ne kuvat levitettiin nettiin? Tiedätkö sä paljon mua hävetti? Se mitä sulle tehtiin on niin väärin. Sun ei pitäisi hävetä vaan sen kusipään, kuka levitti ne. Miksi tää kaikki tapahtuu mulle? Kaikki paska tapahtuu aina niille, ketkä ei ansaista sitä. Varo! Amanda, mä haluan tehdä yhden asian selväksi heti. Mä en halua satuttaa sua. Mitä sä haluat? Mä haluan sut. Miten sä sait ne kuvat? Sun narkkaripoikaystävä antoi ne mulle. Elias. Se kävi katsomassa mua vankilassa ja Leppäniemessä. Vaikka se oli millainen oli, niin se välitti. Se kertoi mulle paljon susta. Siitä, että sä opiskelet yliopistossa. Siinä yliopistossa, jossa mä... Mitä? Niin. Ottiko Elias ne kuvat?
vaan koska mä pyysin ne siltä. Mutta pian mä tajusin, että ei me voitais molemmat saada sua. Ja kun mä näin sut ja Eliaksen siinä, niin mä ymmärsin, että siitä on päästävä eroon. Onko Elias? Mä oon pahoillani. Mut se oli narkkari. Ja huonok sulle. Mun oli pakko tehdä se. Mistä sä tunnusit sen? Me tavattiin yhdellä keskustelupalstalla. Se latasi sinne videoita muista opiskelijoista ja... Mitä videoita? Et sä halua tietää, Amanda. Miksi sä teet tän? Mä kyllästyin kuuntelemaan muiden puheita siitä, kuinka arvoton mä olen. Kuinka mä olen se, joka siivoo muiden paskat. Te opiskelijat, te olitte ainoa oikea asia mun elämässä. Silloin kun mä olin talon miehenä. Sun ei olisi tarvinnut tappaa ketään. Ei niin. Mutta mä pidin siitä. Mä olin hyvä siinä. Jos sä nyt aiot tappaa mut, niin miksi sä et tappanut mua silloin, kun sä murtaudut mun asuntoon? En mä oo murtautunut sun asuntoon. Ja mä sanoin jo, mä en halua sulle mitään pahaa. Mä en kerro kellekään, jos sä nyt päästät mut oikeesti. En mä voi, Amanda. Onko se tosissaan, että mä löytäis sua? Jukka. Mitähän pekutonta ei oo vielä tapahtunut. Päästä Amanda pois, niin tästä voidaan vielä palata. Ei! En mä voi palata sinne. Sieltä saa tapua. Mä oon siinä pisteessä, että mua ei voi enää auttaa. Sun pitäis tietää se. Mä voin auttaa sua. Sä oot tehnyt kaikkes. Ei oo mitään, mitä voi enää tehdä. Pentti, mä pyydän. Päästä Amanda menemään. Puhutaan tästä. Ei. Jos sä nyt vaan kävelet pois, niin kenenkään ei tarvi enää kuolla. Mä lupaan! Mä en lähde mihinkään ennen kuin Amanda on turvassa. Jukka... Mä en halua tappaa sua. Sä oot ollut hyvä mulle. Sä oot auttanut mua. Ja mä haluan, että sä tiedät, että mä en halua tätä. Sun ei tarvitse tehdä sitä. Sun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Mä voin auttaa sua vielä tämän jälkeen. Mä lupaan. Sun pitää hakea apua. Se ei vissi ollut kotona. Elias on... Taas aloita tuota sanoa, että mä en saisi muka olla sen kanssa. Se ei kuulu sulle. Mira. Mä ja Elias otettiin susta ne kuvat.
Halusin tehdä sun elämästä helvettiä ja... Eli jos nyt tekee mitä vaan, että saa pirinsä. Eli jos lataas ne kuvat nettiin, se sai niistä rahaa siltä yliopiston pervolta talkkarilta. Meillä oli yhteinen päämäärä ja me haluttiin tuhota sut. Mä en koskaan riittänyt Eliakselle. Se ei vaan vittu pystynyt päästään susta irti. Elias on kuollut. Niin just. Pentti tappoi sen. Mikä vitun Pentti? No se talkkari, jolle Elias otti ne kuvat. Se karkas vankilasta ja tappoi Eliaksen. En. Ota nyt, nauttis nyt vittu elämästä. En mä halua. Ottais nyt. Lopeta! Lopeta! Mitä sä halusit? Vittu pelotella mua! Se murtaudit mun taloon! Mene. Huomenta. Semmonen saatanan vapaapäivä. Köyhkän rannasta löytyi ruumis. Joku rouva soitti aamulla. On kyllä tässäkin semmonen hautaaja, että... Tekniikka on kohta tässä.
Musta tuntuu, että tää saattaa liittyä jotenkin siihen Amandaan. Soita mulle heti, kun kerkeät.